Ekologinen septi- ja kasetti-WC-huuhteluaine Solbio on karvaanarin ja luonnonystävän valinta. Huomenta. Se on 11. päivä keskiviikko ja ollaan täällä Champagne Alleteen Champagne-talo pihalla. Itse asiassa tää on France Passion paikka. Upea paikka. Ja tosiaan tossa on parille 3 matkailuautolle tilaa. Meitä oli tossa 3 autoa. Ja nyt aamulla enää 2. Meidän Jykä ja Siru. Ja tästä portista tosiaan tullaan tänne sisälle ja sitten tuolta noitten puskien välistä ajetaan tuohon autoille. Äärimmäisen herkulliset champanjat heillä, todella hyviä champanjoita ja kuitenkin ihan kohtuuhintaisia, niin kuin sillain, tai voi jopa sanoa ihan edukkaiksi champagneiksi. Tässä on tää itse päätalo. Tuolla oltiin tastingissa eilen ja tässä on kiva, he tarjoaa 3 ilmasta champagnea maistelulasia niin France Passion asiakkaille tai siis jäsenille. Ja tää on aika hieno, ainakin mun mielestäni todella kiva miljöö. Tässä on heidän viinitarhaansa. Jaha, ja takaisin realismiin, eli täällä on heitetty matot pihalle. Tähän rouva tekee. Hello, hello. Mikäs täällä on meininki? Jaha, täällä imuri käy. Joo, täällä imuri käy. Okei, tää on yleensä meitsin jobi, mutta hyvä, että sä nyt teit, kun mä olin kuvailemassa. Kato muuten miten hienosti tää on, kato. Näet sä miten hienosti? Joo. Täydellinen. No niin. Jep, jos joku kyselee että meidän drone-kalustoa, niin toi on meidän matkadrone Mavic Pro Mini 3, mikä se nyt on. Joku semmonen. Joo. Mut hei, me lähdetään jatkamaan matkaa. 160 metrin jälkeen käänny vasemmalle ja käännyt seuraavasta oikealle. Helppo löytää täällä näitä juttuja. Toki voisi olla vaan ihan hilmaa. Noin. Käännyt seuraavasta vasemmalle ja käännyt seuraavasta oikealle. Onko täällä joku joki?
On. Joo. No jumiamme. Samalla nähdään täällä joki. Jep. Jos menee joku jakeluautokin siellä, niin Kyllä, kyllä. Käännyt seuraavasta oikealle. siinä joku tää joen rantaa menee. Kyllä. Aika hauska. Onpa vihreätä vettä. Oh. Ja on ikkuna. 250 metrin jälkeen käänny oikealle. Tulee tuska just kun mä saan kuvan. Tässä menee hyvin nää hommat. Siinä menee. Hetkinen. Tästä, niin se tarkoittaa tonne alas se saa ajaa. Mä ajattelin, että okei, Käännyt tämmönen. seuraavasta oikealle. Okei. Tämmönen puukuja tulee tosta, jos kuvat eteenpäin. Kuvaan eteenpäin. 900 metrin jälkeen käänny vasemmalle. Hienon näköinen tää. Oo. Oh. Tosi makea vanhoja puita, vitsi. Näin on. Tammiako nää on? Taitaa olla. Menee niin nopeasti noi lehdet ohi, että näyttää tammelta. Ei, tähän nyt voi olla todellista. Semmoiset himmelit. Mitä sä touhuut täällä? Tuli yhtäkkiä ilmoitus, että service engine oil level ja öljyvalo syttyi palamaan. Nyt on sitten soitettu asiasta eteenpäin ja katsotaan, mutta täältä ei kyllä itse nyt ihan justiin heti löydä, eikä tässä välttämättä edes ole mitään vanhan ajan öljytikkua tämmöisessä koneessa. Se voi olla, että se vaan suoraan äkkiseltään tulisi mieleen, että se olisi anturivika, koska ei toi ole pudottanut öljyä, eikä paitsi että nyt tossa on jotain, mutta jotain hämminkiä siellä nyt varmasti on, koska jotain se pudottaa. 13 800 ajettu auto. 13 847. Joo. Eikä tässä sit muuta auto vissiin, kun kohta odotellaan hinuria tai jotain muuta. Ja sekin on mielenkiintoista, että näin iso auto, että mikä auto tää hinaa. Otetaan skootteri alle ja ajetaan sillä. Näin on. Meillähän on kokemusta tästä ennenkin ollaan tehty tälleen. Joo. Mut se oli kotimaassa. Se oli kotimaassa joo. Ja pienemmällä autolla. Katsotaan nyt. Joo, semmonen väliaikatieto. Tässä nyt ollaan 1,5 tuntia odoteltu hinausautoa, eli tosiaan autossa tuli ilmoitus, että check engine oil level ja sitten tuli punainen öljypaineen mittari valo
tai öljypainevalo ja punainen ja ajokielto ja nyt odotellaan sitten tosiaan. Tuli äsken ilmoitus justi itse asiassa, että tunnin sisään pitäisi tulla hinausauto. Soitettiin pestin tonne tiepalveluun ja sieltä Falkin kanssa tekevät sitä yhteistyötä ja sieltä sitten tämä Falkin asiakaspalvelija alkoi hoitaa asiaa ja tässähän on Pohjolan vakuutukset, missä on hinauspalvelu ulkomailla sisältyy. Niin todennäköisesti kun tämä auto on niin painava, niin se menee sieltä vakuutuksien piiristä sitten. Mutta joka tapauksessa niin hinuri on tulossa, positiivista. Ja katsotaan sitten, että miten tämä homma tässä jatkuu. Mutta ihan hyvä, ettei nyt ainakin niin kuin eteenpäin menee. Ja vakuutuksissa oli myös sit sekin, että jos tämä seisoo sitten pidempään, niin saadaan, eikä pystyttäisi autossa majoittuun, niin saadaan sitten kyllä hotellimajoitus. Mutta katsotaanpa nyt, miten käy, että päästäänkö me hinurin kyytiin vai otetaanko me punkku ulos takatallista ja lähdetään sillä sitten ajelemaan auton perässä. Mielenkiintoisia aikoja odotellaan, tai eletään. Mutta aurinko paistaa, tuommoinen 23 astetta lämmintä ja siinä mielessä, mutta olisihan tämä nyt ollut kiva tietty viettää tuolla Eperneissä, niin kuin alun perin ajateltiin, kävellä siellä vähän Avenida de Champagnes siellä, mutta menee tämä tässäkin. Tällä se on nyt tuossa tien varressa, että onneksi ei jäänyt tuohon kaistalle, että saatiin se vedettyä tähän sivuun, mutta ei tässä muu auta kuin odotella. Porukkaa on tossa jonossa ja tossa menee sitten, kun menee tuohon. Ollaan täällä kuitenkin Viiniköynnösten lähellä. Tossa on sitten viinitarhoja, eli en nyt tiedä sitten onko tuossa Pinot Meunieriä vai Pinot Noiria tai Chardonnayta, mutta jotain varmaan todennäköisesti niistä kolmesta. Ne on kuitenkin ne champagnen päärypäleet. Joo, tässä nyt ollaan ja odotellaan tosiaan sitä hinausautoa, että saadaan lissu hinurin kyytiin. Sitten ihmetellään, mitä seuraavaksi. Wait? Yes. 5.5 thousand. 5? Tämä meidän hinausautosaaga jatkuu, eli tuossa tuli tosiaan hinausauto ja vähän niin kuin pelättiinkin, niin tuli kuitenkin vähän liian pieni hinausauto, että oli oikein ystävällinen kaveri, puhui ihan kivasti englantia ja koitti katsoa, että onko autosta öljytikkuu, mutta tässä mallissa tosiaan ei ole sitä öljytikkuu. Niin vissiin Fiatin ainoa moottorimalli, missä ei ole, ovat kuulemma taas palaneet niin sanotusti öljytikulliseen versioon. Ja sitten hän näki kanssa, että joo, öljyä pudottaa, mutta ei näe mistä. Ja ei pystynyt sitten sen enempää auttaa muuta kuin, että totesi, että joo, et ei hän pysty tätä vetämään. Mutta että nyt odotellaan sitten, soitettiin uudestaan sitten Suomeen, taas sanottiin mitat ja nyt sitten on vissiin tulossa jossain vaiheessa sitten isompi auto. Toivon mukaan nyt tällä kertaa menee noin mitat kohilleen, niin sitten tulisi riittävän iso kalustoa, kun täällä on yksi firma, niin kuin mikä on tuolla Raimsissa, niin joku Tankö, semmoinen paikka se oli, Tinkeaux, Autoklub, Tankö, niin se on Autoklub, se hinausfirma ja sitten se on Tankö on se kaupunginosa Raimsissa, missä niillä on. Ja sieltäkin nyt kestää varmasti se noin tunnin verran ennen kuin se ylipäätään ajaa tänne. Veikkaisin niin, että on tässä parin tunnin ventti tässä, mutta ei me nyt toisaalta, tässä sitä ollaan. Ja ainut vaan, että kaikki korjaamot menee tältä päivältä kiinni. Niin, se on tietenkin vähän
harmillinen homma. Jonnekin, missä ne huomenna sanoo, että sitä ei voi täällä korjata, niin meillä on niinku tosi kiva sitten. Niin, en tiedä, mutta murehditaan sitä sitten. Ei murehdita tässä vaiheessa. Nyt me ei voida muuta tehdä kuin odotella ja katsotaan, miten tää menee. Mutta apu on toivon mukaan tulossa. Eikä tässä muutakaan voi. Tämmöistä on, mutta eihän tässä. Onneksi on matkailuauto tuossa kuitenkin kohtuullisen mukava istuskella ja meillä on ruokaa tossa ja vessa on tossa, niin ei tässä sillä lailla hätää ole, mutta olisi tämän päivän voinut tietenkin muullakin lailla viettää ehkä. Ja nyt joku sitten ihmettelee, että kun vaan meidän naamat näkyy tässä eikä maisemia. No ei ole nyt paljon näyttää maisemia. Tai nähtävyyksiä. Tässä istutaan. Näytä tuossa on peltoa. toi pelto. Noin. Semmosta. Siinä on nähtävyydet, tämän päivän nähtävyydet. Mutta tämmöistä matkailu, hei välillä on matkailuautoilla ja kaikilla kulkuneuvoilla. Nämä on monimutkaisia laitoksia nämä vehkeet ja aina voi sattua jotain ja ei se mitään. Ei pidä vaipoa epätoivoa näiden kanssa. Kyllä ne hauskat päivät sitten taas tulee. Tällekin varmaan joskus 10 vuoden päästä voidaan nauraskella. Mä nauran aikaisemmin. No joo, kyllähän tämä naurattaa jo nytkin. Ei tässä muuta voi. Turha tässä on niinku mitään sen enempää nyt Marista. Joo. Katsotaan mihin päädytään sitten seuraavaksi. Yes. Onko kohta hymyillä? No en mä nyt tiedä hymyillä, mutta kiva, että päästään nyt ainakin auto pääsee ja päästään pois täältä. Sieltä tulee vähän järeempi vehje. Nyt on vähän järeemmän luokan peli, että kyllä toi varmaan nykäisee ton meidän vehkeä. Joo. Ei kato kauhean paljon pidemmälle enää tuu. Sitten katsotaan, sujuuko enkku. Hieno auto. Mennään vähän katsomaan tämmöstä minkä näköinen peli. Viimeisen päälle. Viimeisen päälle peli. Elikäs Lissu on päässyt nyt vähän isomman vehkeen kyytiin. Tollanen mastodontti, mahtavan näköinen hinausauto. Se on sellainen homma, että Lissu saa elämänsä kyydit kyllä nyt. Hinauskuski oli sitä mieltä, että se ei ollut moottoriöljyä, mitä sieltä tippuu. Että oli liian kirkasta, että näin, mutta tosiaan lähdetään Iveco-huoltoa kohti. Tultiin tänne nyt hinausauton kyytiin ja täällä lähdetään sitten menemään ihan kohta. Sitä nyt jos näkyy Lissu, tiedä näkyykö. Se on niin kapea ja pieni siellä takana, ettei se näe. Voihan sitä Champagnen alueelle tutustua tälläkin tavalla. Jaha, nyt me tultiin tähän ja tässä on 15 minuutin pysähtymis. Mut kaveri sanoi no problem ja tästä vaan sitten ja tässä me nyt sit ollaan. Ei muuta kuin kohta aletaan syömään, alkaa olla jo aika nälkä. Tuossa on Ivecon korjaamo
100 metrin päästä tuolla. Se on nyt kiinni, niin sinne ei päästy nyt, mutta sieltä tulee mekanikko. Joo. On. Et Tämmöstä. semmonen homma. Jees. Huomenta. Kello on 12 päivä. Kello on 8. 12 päivä lokakuuta. Auto on tossa. Ja me lähdetään kävelemään tuohon Iveco-huoltoon. Fiat huoltokirja tai tää takuukirja kädessä. En tiedä onko tästä mitään apua, mutta otettiin sen nyt messiin. Tää oli yllättävän vilkas tie, että no kyllä sitä tuli nukuttua, mutta kyllä melkoinen rekkaralli tässä. Tää on ihme. Ja jengi ajoi kovaa kyllä tästä välistä. 12.3 oli hiljasta. Joo. 12.3 hiljaisempaa ja sitten taas oli ralli melkoista. Mut joo. Kävellään nyt tohon Ivecolle ja mennään kyselee mikä on homman nimi, että saadaanko me sieltä apua. Että toivotaan ja toivotaan, ettei ole mikään iso juttu sitten, kun ei nyt viittis täällä sitten hirveän montaa päivää viihtyä. Mutta kohta se selvii. Tuolta nyt luulisi löytyvän apua, kun on Fiat Professional ja Iveco. Niin jos ei tuolta saa apua, niin sitten en kyllä tiedä mistä. Nyt meidän täytyy vaan katsoa, että vähän malttaa, että meillä kun päästään ohi. Nimittäin ralli on aika kova tässä. Varo, älä mene, sieltä tulee auto. Joo, siellä on siellä näköjään Rapidoki seisoo, että näin se vaan menee. No ei oo, mutta paljon on. Tässä on uusiakin, että tää on varmaan ihan myymäläkin. Ei pelkästään huoltoa, mutta kohta nähdään miten meidän käy. Tossa on... Niin, tässä näin. Tänne mennään. Jep. Oho, näin päin. Tässä istutaan ja odotellaan nyt täällä Fiat-huollossa. Tossa oli toi tiski. Käytiin jo asia hoitamassa. Tää työn vastaanottaja neiti ei puhunut sanakaan englantia, mutta kääntäjällä pärjättiin hyvin tässä, että kiitos vaan Google-kääntäjän. Niin nyt odotetaan, että saadaan, homma menee takuuseen, se on niin kuin selvä juttu ja nyt vaan odotellaan, että huoltomies tulee tähän ja lähdetään katselemaan autoa. Siellä sitä nyt kyykitään. Molemmat tuolla alla. Yrittää katsoa, että missä tulee vettä. Nyt tippuu avaimet kaverilta. Oho, se mahtuu auton alle tolleen. Siltä tippuu kaikki tavarat. Täällä on yksi lajitoverikin. Piip, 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 kuuluu vaan. Tunkki huutaa. Kato, siinä on yksi lajitoverikin huollossa. Päästään suoraan garaasiin. Onpas isot garaasit näillä täällä. Nice. Joo, auto on nyt tossa huollossa. Kaverit otti sen nyt, siinä on 2 kaveria touhuumassa sen kanssa ja katsotaan. Huoltomies on katto tuolla, mä ajoin sen tuolta tänne. Se sanoi, että ei ole moottoriöljyä ja kuuntelin, mä laitoin moottorin käyntiin. Sanoin, että voit ajaa ihan hyvin tuohon huoltoon sen. Ja tohon mä nyt ajoin sen ja ne rupes ihmettelemään, että mikä siellä on vikana. Katsotaan, eletään jännittäviä hetkiä. Kello on nyt 12. Täällä meni korjaamo kiinni pariksi tuntia. Niillä on siesta. Mutta hyvä asia on siinä.
se, että me päästiin tänne autoon myös niin kuin syömään ja tekemään ruokaa, että ei meidän tarvinnut lähteä niin kuin ulos tonne pyörimään ja ihmettelemään, kun tämähän on tämmöisellä teollisuusalueella, eihän tässäkään mitään ravintoloita tai mitään ihmeellistä ihan tässä huudeilla olisi. Tällä hetkellä vaikuttaisi siltä, että me saadaan iltapäivällä kautta illalla auto alle. Jotain öljysuodattimen kanssa olevaa ongelmaa. Tuossa vähän niin kuin ton Google-kääntäjän kanssa tässä ollaan pelattu, niin ihan tarkkaa diagnoosia en tiedä. Ja kaveri lupas katsoa vielä sitten tuon hydraulitunkinkin tuossa iltapäivällä. Niin toivottavasti saataisiin lissu iskuun taas ja sitten ajettaisiin kyllä takaisin Eperneihin ja huomenna vaikka vähän jotain kävellään se Eperneen Avenida de Champagne tai Champagne Avenue, mikä se on. Katsotaan nyt, ei vielä juhlita. Auto on vielä tuossa kyllä konepelti auki ja täällä sisältä tietenkin niillä on pitänyt ottaa tuolta noin, mistä ne katsoo testereille ja muuta. Niin. Mutta tällainen oli ainakin ton mekaanikon, mitä nyt tuosta kääntäjän avulla saatiin selvitettyä asiaa, niin tilanne. Mutta jotain, Sanna loihtii meille jotain tämmöistä eilisen päivän pastajäämät ja sitten jotain saldeja siihen kylkeen. Nonni. Näin mennään. Sellainen nyhjää tyhjästä homma nyt syödään, mutta ihan varmasti hyvä. Kello on nyt sitten, se on 18.15. Korjaamon meni kiinni justiin ja me ollaan nyt tässä korjaamon pihalla. Auto on niin kuin tavallaan valmis, mutta ei kuitenkaan. He saivat tehtyä tähän öljynvaihtohuollon, josta nyt ilmeisesti loppupeleissä oli kai kyse. Ja siinä oli vähän haasteita, piti ottaa toi jäähdytin pois tieltä ja kaikkea muuta. Että koko päivän on painanut, mutta nyt ne ei saanut vielä nollattua tuota huoltovaloa, niin jäädään sitten niinku yöksi. Saatiin jäädä tähän heidän pihalle, otettiin sähköt tosta ja sillä lailla, että ihan kiva, että saadaan nukkua omassa autossa eikä tarvitse lähteä hotelliin eikä mihinkään. Sanna tekee meille tässä, katsotaan, tulee nyt sitten tyhjästä ruokaa. baked beans, eli papujaan tuolla ja vähän kasviksia ja fetaa, niin meillä tulee tämmönen... Ja sitten salattiin, sitten ne menee tänne kaupasta kaapista löytyneen suomalaisen vehnätortillan väliin. Eli tuommoiset kasvisfajitakset tulee sitten vedettyä tästä tänään. Mutta ei mitään. Tähän kohtaan varmaan laitetaan moottoriturvat matkalla live. Pieni päivitys. Siellä porukka on kysellyt kuumeisesti koko päivän, että mitä autolla on ja mikä tilanne. Ja nyt vasta ihan selkisi 15 minuuttia sitten. Ja aikamoista. Helpotus tietenkin, että mitä vakavampaa ei nyt kai sit ollutkaan. Mutta vähän erikoinen tapa ilmoittaa autolla kyllä tuosta huoltotarpeesta, että tulee öljypainevalot sinne painaa päälle, että ei ole kyllä koskaan aikaisemmin tommosia ilmoituksia tullut. Mutta hyvä näin. Ei mitään. Ehkä huomenna sitten matka jatkuu. Lähdetään tuohon Eperneihin ehkä.